Ja tässä me ollaan Isoniityssä Klaukkalan ihan keskustan läheisyydessä ja tää on meidän metsästysalue myös ja paikka, missä me treenataan meidän koiria paljon ja asiakkaiden koiria. Et käytetään niin metsästyskäytössä. Tänä päivänä sähän saat kuljettaa asetta sähköfillarilla. Kyllä. Ja jopa täällä etelässä, mutta siis pohjoisissahan varmasti sen hyötysuhde on jäätävän hyvä, missä pääsee kamat selkään, reppu, ase, koira irti, voit ajella pitkin jänkää vaikka 10 kilometriä ja alkaa metsästää sit siellä ja pääsee liikkuu tosi nopeasti ja vaivatta. Ja on ollut kyllä super iso positiivinen yllätys tuo tämän pyörä laadullisesti ja muutenkin ajattavuudelta. No niin, se on hyvä kuulla. On tosi huippulaite. Hyvä kuulla. Ja ilmeisesti koiraa pystyy myös treenata hyvin tuolla. Joo, ja siis hyvä hakea kuntoa, sanotaan tälleen kesäaikaan. Ollaan poljettu tuossa paljon. Se on yllättävän tärkeä kuitenkin, että sanotaan niin huonokuntoisen koiran kanssa jahtiin lähtee, kun se lähdet tonne tunturiin menee, niin jos se koira on kondiksessa, niin se voi loppua aika nopeasti jahtikausi siihen. Että sanotaan, niin tulee kaikkia lihasongelmia ja ontumista sitten, jos ei tottunut koira juoksee paljon. Meillä on juossut parhaillaan koira GPS:ään Nunnasissa juoksi päivässä 6 tuntia. Mä kävelin koiran kanssa. Koira juoksi 102,8 kilsaa. Keskimääräisesti 75 kilsaa päivässä. Kyllä se vaatii peruskondista. Niin just, kyllä. Järki täytyy toki pitää niin päässä, mutta kyllä ne juoksee kovaa. Tietenkin vietti on niin kova, mutta tää on oiva paikka siis hakea kondista niin sähköfillarin kanssa. Jengihän autolla ajattaa paljon. Niin just ajokoirapuolta ainakin tuolla pohjoisessa, mutta siis sähköfillari on täälläkin, vaan koira juoksee vierellä ja, kyllä. Ja tavallaan saadaan silleen hyvin kuntoa kasvatettua. Joo, metsästetään ihan aktiivisesti tässä ja ollaan myös kuvattu tässä meidän sitä uutta sarjaa, eikä Gun Dog Stories, meidän 16-osainen sarja, kansainvälinen sarja, mitä kuvataan metsästyskoiria. Joo. On tarkoitus kuvata ympäri Eurooppaa, Norjaa, Suomessa kuvataan tietenkin koiria, aina yksi jakso per yksi koirarotu kerralla. Ja kuvataan rodun alkuperäismaassa myös koiran historiaa ja vähän siellä, miten koiria käytetään ja sitten Suomessa toki metsästyskäytössä. Klaukkalassa myös ollaan kuvattu paljon sorsastukseen ja kyyhkyjahtiin liitännäisiä juttuja ja pienpetopyyntiä, jossa teidän pyörä tuli kovassa käytöstä. Ja mitä heitä on tuommoinen uuden näköinen fillari tuossa, siinä on vähän kapeammat renkaat. Joo, eli se on meidän uusi malli, semifat-malli, eli 2,7 kertaa 4-tuumainen rengas ja vannekoko. Enemmän tieajoa, ajaa hiekkatiellä helpompia polkuja, niin sitten toi kapeampi rengas voi olla vähän kevyempi. Joo. Kyllä, joo. Makeen näköinen. Joo, ollaan tosi tyytyväisiä siihen. Ja se on tosiaan muuten ihan täysin samoista osista koottu, muuten vannekoko vaan vaihtuu. Joo, ja sulla on lisävarusteita tuossa sun fillarissa, sulla on tarakka löytyy ja toi kori. Käsisuojaa löytyy ja lokasuojat ja tavaratelineet tosiaan. Joo. Hyvän näköinen setti. Joka metsästäjällä niin kuin must. On. Kyllä. Aseliike ja meillä oli ennen iso jääkiekkopuoli tuossa, mikä nyt sitten ajettiin korona-aikaa alas. Okay. Ollaan enää erikoistuttu urheilu tai niin kuin sanotaan retkeily- ja asepuoleen. Joo. Ja teillä on paljon esimerkiksi käytettyjä aseita. On, meillä oli 500 asetta liikkeessä tällä hetkellä. Okay. Aseita löytyy aika paljon. Kyllä. Yritetään palvella metsästäjiä kaikella mahdollisella tavalla. On koirapuolen koulutusta ja ammuntakoulutusta ja kaikki maan. Niin, joo, kyllä. Ja retkeilypuolta löytyy täältä. On Anaria ja metsästysvaatepuolta löytyy Sitkaa. No niin, kiitos Salma. Olit todella yhteistyökykyinen meidän kanssa ja tosi kiltti ja hyvin tottelevainen koira. Saatiin sustakin hyviä kuvia. No niin, kiitos tästä päivästä ja oli todella mielenkiintoista seurata, että miten tämä koirajuoksutus tapahtuu. Joo, ei mitään. Kiva kun pääsitte käymään. Joo. Tosi makea.
teillä omat kuvaukset jatkuu ja mihin olette seuraavaksi menossa? Joo, sarjan kuvaukset jatkuu tästä ja me kuvataan itse asiassa Kouvolassa Rantasen Timon kanssa Sorsa-aloitusta ja sitten sen jälkeen syyskuussa suunnataan Norjaan ja me ollaan pohjoisen Suomen puolella. Mutta pyörät on mukana ja ollaan todella niin tundralla pitkällä tiestä ja katsotaan miten homma etenee. Hyvä, kiitos teille. Hyvä, moro. Moi. Moi. Kiitos.